Viikon kotistudelta pitkästä aikaa taas moro. Tämän videon ajatuksena on vähän kertoa mun YouTube-kanavasta ja sitten tota harjoittelusta ja kuulumisista tälle studiomuotoisena taas. Yes. hypätään tänne meikäläisen YouTube-kanavalle. Olen siinä tota viime aikoina tehnyt kaiken näköisiä muutoksia. Ja käydään ne tässä läpi, mitä on tehnyt. Tässä ylhäällä on tullut uusi vannerikuva. Täällä ylänurkassa näkyy myös näitä linkkejä esimerkiksi mun blogin sivuille, sitten tuota Twitterin sivuille, sitten tuota Stravaan, Instagram-tilille ja sitten tuonne, World Athletics, entinen IAF urheilijaprofiiliin. Tuossa suorat linkit sen löytyy. Sitten tässä näkyy tilaajien lukumäärä tällä hetkellä. Ihan mukava. 307. Sitten tähän on tämmöistä vähän niin kuin pientä mainosta laittanut. Eli tilaaja kun menee, niin sinne näkyy tämmöinen yksi video aina. On ajatellut, videoita pikkasen vaihtelen. Jos ei ole tilaa, niin siinä mun mielestä näkyy sitten toinen video ja vähän tämmöinen niin sisäänheitto video, eli pikkasen kertoo, että minkälaisella kanavalla sitten tota vierailija on. Sitten on tota, tässä näkyy näette ladat, nämä ladatut videot tosiaan, eli tuureen on aina tuula niinku vasemmassa ja tota, Niitähän on tosi paljon, viitisen ylikin 500. Tuosta kun painaa nuolesta, niin näkyy seuraavat viisi ja seuraavat viisi. Ja itse asiassa sen enempää niin tuosta nuolesta menemällä ei näykään. Mutta tuolta jos menee tuolta ylhäältä videot, niin, niin sitten tuota avautuu Pit, vähän eri näkymä. eli täällä on tämmöinen valikko tätä alaspäin vetämällä näkyy tota aika paljon ja sitten se ilmeisesti joo se tuota kelaa aina uutta ja uutta. Ja nämä on tosiaan siinä järjestyksessä ne on julkaistu, niin siinä järjestyksessä ne näkyy, eli tuolla ylinnä on sitten se uusin. Tämänkin huomasin, että täällä myös löytyy tämmöinen uusien latausten tässä valikon vieressä suositut lataukset, eli Mitkä on mun kanavan suosituimmat videot? Tää on suositun tää suomi ruotsi maattelu, missä muun muassa kymppiä juoksin, niin siinä on jopa 23 000 katselukertaa se on nel neljä vuotta sitten laittanut tonne kanavalle. Toisikin suori, suosituin on tää Insta360 Tricks, jossa tota, vähän esittelen minkälaisia juttuja tuolla Insta360-kameralla voin tehdä. Tämän pituus on muistaakseni vaan vajaa pari minuuttia, niin ehkä sen takia ä, ihmiset on tätä paljon katsonut. Ja se ei ole myöskään niin kuin suomen kielen tavallaan mitenkään liittyvä, vaan kansainvälisesti aika paljon on tätä katsottu. Sitten on näköjään kolmanneksi suositun on toi Etiopian 2014 leiriin liittyvä yksi video. Sitä on 2902 katselukertaa. Sitten on näitä, mitä mä oon TV-stä nauhoittanut. Kisoja, muun muassa urheiluruutua, Kalevan kisoja ja tämmöisiä. Tuossa on itse asiassa yksi toinen Etiopista tehty. Voidaan katsoa ne soittolistoja myöhemmin. Sitten on vanha Finlandia maraton, Harjun tehty treeni. Sitten on karhuviestiä, Finlandia maratonia ja näin poispäin. Mutta siinä on niinku kanavan suosituimmat videot. Sitten tuota, vähän soittolistoista mainitsin, niin mä oon siihen käyttänyt viime aikoina tosi paljon aikaa. Eli tässä ylhäällä näkyy ne videot, niin sitten mä oon niitä luokitellut ja tehnyt erilaisia tuota, soittolistoja. Tuossa on ensimmäisenä, pistetään tuo video pois, niin ensimmäisenä tämä on niinku treenit, sitten SM-kisat. Tuolla näkyy numero, on 22 kappaletta. Treenivideoita 129. Sitten on kilpailut, pyöräily. Sitten on Finlandia maraton. sitten on karhuviesti ja pentin pinkasu. Nämä on nämä on kilpailut ja harjoitukset tämmöisessä luokittelussa sitten sen jälkeen on toisen luokituksen tehnyt ulkomaan juoksuleirit. täällä näkyy Font Romeo, Sestrier, Etiopia, Fuerteventura ja Toluca, Meksiko. Nämä, leirivideokuvaukset. Tota, leiri videokuvaukset. Itse näihin sitten kaikkiin liittyy aina tota, blogiteksti. Sit, tota itse sitten itse löytyy tästä videon, tarkemmasta kuvauksesta tämmöisessä harmassa laatikossa. Näissä on vaihtelevasti joku linkki, ainakin blogitekstiin, tai sitten tota, jos on kilpailu, niin kilpailutulos, ehkä voi olla myös tota, treeni, treeni tota, tämmönen, niin kuin, eli karminin johonkin treeniin, niin semmoinen linkki. Niin olen ajatellut, että nämä saattaisi olla semmoisia katsojia kiinnostavia juttuja. Otetaan nyt vaikka tuo toi kilpailusoittolistasta. Toi edelliskesän ää, Turun ratakymppi, niin kuin täällä näkyy, niin täällä on blogiteksti ja sitten on tulokset ja sitten on se blogiteksti, sen varsin tekstinkin tänne kopioinut, mutta tota, sinne pääsee myös suoraan tuosta. Niin, niin näitä on näihin videoihin lisännyt ja sitä kautta koittamassa koitan saada linkitettyä tuota blogi blogia ja sitten tuota, tuota YouTube. Eli tässä on tämä Turun kisa ja siinä on kuvaukset, sitten on tulokset ja sitten on tämä, tämä video, joka tosiaan on, on niin kuin tässä näin. Sitten tuota, lyhyesti kerron myös noista, tuota, kun täällä on tuota soitto niin miten näitä on luokitellut. Okei, okay, täällä näkyy sitten vielä ne kaikki, kaikki soittolistat ja sitten tämmöiset shorts, eli tämmöiset ihan muutaman 10 sekunnin mittaiset videot. Niin, niin tässä. Ja tota, joo, itse asiassa soittolistusta ei ollut tarkoitus enempää kertoa, vaan sitten näistä tota, vähän, että minkälaista statistiikkaa on tällä hetkellä saatavilla tästä muun kanavasta. Niin, niin mennään tuonne hallintapaneeliin. Ja katsotaan tuota ensimmäinen tieto. Eli mulla on 307 tilaajaa tällä hetkellä. Ja tuota, se äsken ainakin näkyy se, että miten se on se ja määrä niin kuin viime aikoina noussut, niin se on ollut ihan tota hyvässä tuota, nousussa viime aikoina. Katsotaan, miten mä sinne nyt sitten pääsinkään. Kanavan tietoja. Siis tässä ei ole. Täällä näkyy, että vaan on 2007 liittynyt ja sitten tota, tuolta pääsee. Mulla on tämä Premium on käytössä nyt, tämä maksullinen. Eli ei, itselle ei tule näitä mainoksia, jos mä katson tota jotakin videoita. En ehkä kauhean pakollinen ole, mutta tota se, on, se, on, sitten... No, koko, kokeilujakson jälkeen katsotaan, Jat, jatkanko vielä tätä Tätä, mutta tota, täällä on verran tilaajia tällä hetkellä. Ja tota, mitä piti vielä näyttää? Täällä näkyy tota, öö, tilastot kohdassa, olisiko tuolta, niin tota, vielä lisää tietoja. Eikö näin monta katselukertaa on viimeisen tota 28 päivän aikana ollut. Sitten tuolla oikealla näkyy, mitkä ovat viimeksi, viimeksi niin kuin suosituimpia, katsotuimpia videoita. Sitten täällä näkyy uusin video. Näkyy jopa se, että tuota, paljonko on keskimmäinen katselukerta ollut. Elämäni maratonit, sillä on itse asiassa ollut aika, aika mukavasti. Niin tämmöistä statistiikkaa on, on saatavilla. Ja tuota, Kaupallistaa tätä ei vielä voi mitenkään, kun tota, pitäisi olla se tuhat tilaajaa. Niin kuin täällä näkyy, että 307 tällä hetkellä on ja tuhat tarvitaan, että saisi yhden euron edes per en tiedä kuinka monta sataa tai tuhatta katselua. Rahaa en, en näillä tosiaan mitään tienaa. Sitten tota, nopeasti käyn vielä tässä tämän oman blogin. Se on tosiaan tämän näköinen. Täällä on vuodesta 2014 edessä blogissa. Sekin kyllä tuota löytyy, niin sitä aikaisemmat tekstit. Mulla on toi Strava, Strava, tili Se näkyy, se löytyy täältä näin omalla, nimellä. Ja tuota, on myös Twitterissä. Ja tuota, tännekin voi kommentoida, itsekin kommentoin. Muun muassa tänne laitoin tämän paljonko oli sillä hetkellä kolmas päivä, niin 306 tilaa. Ja sitten on vielä Instagramissakin. Ja tuota, tässä on nämä sosiaalisen median tämmöiset tuota, suosituimmat paikat. LinkedIn ja en käytä, en ole Snapchatissa tai muissa, muissa semmoisissa. Mutta tuota, ja tota, olisiko tässä sitten muuta ihmeempää. Tämmöinen esittely omasta tuota, YouTube-videokanavasta kymmenessä minuutissa vähän reilussa. Tuota, Tämmöistä ajattelin tällä kertaa tuonne YouTubeen laittaa. Ja, tuota, ei tässä ole muuta kuin mukavat viikonloput. Moro moro!